Ykkönen menee omille teilleen. Harri Virtanen kätketään paskaa ulkokautta. Ottaa aika ovelasti muuten tuon ensimmäisen kaarteen ja nappaa. Eli katsotaan Virtasen tilanne oli. Pisteet oli alla 9 joo, eli Kykkäsellä 9 pinnaa ja Virtasella 9 pinnaa ja tuo kaksikko sitten sijoituksissa 1 ja kanssa 7 lisää. Se on yhteensä 7-5, se on 12. Ja katos Huviksessa sieltä koneelta, onko siellä paljon noita tuplavoittajia jo tällä hetkellä? 6 kappaletta, joo. Mä yritän jossain vaiheessa ottaa myös sitten nuo tuplavoittajat esille ja sitten ilmeisesti siellä oliko ihan Turin päin mentiin, kun siellä menee valosetä katsomaan, että mitä kuuluu. Ajokortti ja rekisterikoira. Ajokoira ja rekisteriote vai mikä ihme se on. Ykkönen ja edelleen siinä sitten kakkospaikalla Virtanen. 197 numeroa Avikainen kolmantena ja ykköskohdalla kolmatta tilaa. Pitää alustaan. Heikkisampaa saanen korjaa 4 ja pasakka tuossa 5 lisää, eli 10 pistettä ja tuossa pistetilanteessa kyllä en uskalla puhua yhtään mitään. Minkälainen se on sitten se ilma, kun aamulla luvattiin, että päivällä sataa ja yöllä on poutaa? Et onko tässä nyt sitten yö mennyt ja päivä sekaisin? Mun mielestä ne ei ole satanut eikä tänään enää sadakkaan. Jos se satas ensi yönä ja huomenna olisi poutaa, jos ne olisi niinku perinteiseen tapainen säätieteilijät, just niinku lupaa väärinpäin, mikä on niinku oikein. Oikeinpäin ja väärinpäin. Sen sijaan oikeinpäin tullaan sitten tuossa maakaasuun. Sikaanien kautta Kanonille. Ykkönen. Ja edelleen siinä sitten kakkospaikalla Virtasen Harri, eli Ykkönen ottaa lähdön, Virtanen tulee sijoittumaan kakkoseksi ja Avikainen kolmanneksi. 4 pisteet merkkaillaan sitten Pasaselle, 5. sijoittuu Nevalainen. Vähän raskaa makuinen on tää 225 numero, eli Kimmokosken hyryläläiskuljettaja Matja. Käy vähän niinku ennen muinoa tuolla mummolan puolella on semmonen maamoottori, iso Google-moottori, mikä vedettiin Hiinalan käyntiin ja se pysti jos tekee pari vuottakin yhtä kyytiä, niin rupeaa menneen Turinan puolelle. Hätä lähtee todella hyvin vilkaiseen sivulle. Todennäkö hän kartta taittaa ensimmäisenä. Ja peräämme karppaa saanut sitten tällä hetkellä. Heinolan värit ovat ilmeisesti kysymykset. Joo, eli mahdollisesti Siivola, Kuutakoski, VV ajava kuljettaja. Pisteet ovat tarpeen hänelle, niitä lähtölakka vai numero? Aha. Ei tää mikään toivekonsertti on. Keijo Lappi on siis tuossa kolmannella tilalla, hänellä lähtöpisteitä alla 4, 7 lisää, eli 11, näinkö ymmärsin tuo tilanteen. Haminan tai Kotkan värit, eli kakkonen Hannu Raijas on sitten tuolla kolmannella tilalla ja kavelkaarteessa vedetään pikkuinen pitkäksi. Katsotaan Raijaksen tilanne. Hänellä lähtöpisteitä alla 5, sijoitus 4 on tuomassa 5 lisää pistettä, se on 10 pistettä yhteensä ja niitä ei kyllä ole yhtään mitään. Tämä on ihan sama sanoa vaikka ei. Sehän voisi olla, mikä niitä perustella jatkopaikkoja onneksi ei kirjailla. Pieniä häiriöitä huippankoneessa sytyttää silloin tällöin. Ja mikä siinä? Hän tietää tilanteen keskeytyksen, eli milloin paikalla hän keskeytyy. 1, 2, 3, 4, 5 autoa on tullut. Sijoitus on 6, 205, pisteitä alla 4, 6 tila tuo 3, 7 pinnaa ja... Mitä? Onko 7 peräkin? On. Ei kun huononee tilanne sitten kaiken aikaa. Sen sijaan paranee eräällä kuljettajilla tilanne, eli Mäkisellä tuolla kamelkaarteessa nousee tällä hetkellä 4, 7 on pisteitä Mäkisellä alla. Ja 5 tulee lisää 12. Joo, mukaan. Eli Hätälle täydet, Siivolalle 2 pisteet, 3 pisteet Lapille. Sitten Mäkiselle 4 pisteet, Rajakselle 5 pisteet, 6 pisteet kirjataan sitten Ukkolankin näyttäisi olevan vielä. Eli nyt onkin mielenkiintoista nähdä millä tavalla sieltä se liikkeelle lähdetään. 2, 3, 1, Henkola lähtee. Hattila jympeen, seuratkaa päähän. Kuka menee uudella? Voi jumala. Kyllä Mattilalla on Jaralian sisällityötä, ei minkäänlaista varmistelua. Ja pienenä vihjeenä JP, jos haluaa, niin hän on huomannut aivan olennaista kehitystä. Voi veljet, kun tietäisitte. Elikkä Mattila menee todella mahtavasti. Taponen on kakkospaikalla, nousemassa 14 pisteeseen, 236 numerolla. Lehikoinen on kolmantena, elikkä takarivistä lähtenyt 1 lähtövoitto alla, 7 pistettä tulossa lisää nousemassa 19. Ja 4. on Matti Stening 222 numerolla. Tilanne paha, pisteet alla 1, 5 lisää, on yhteensä 6.
Ja kyllä Mattilalla alusta toimii. Ja niin kuin taas niin lasketaan tuolla ja tuosta päin tuolla ei vaikuta mopedin ohjaukseen. Ja sitten edetään toista eli kymppi menee kapille. 1, 2, 3, 4, 5, 7 on kymppi. Eli Reijo Hämäläinen, hän on lähtövoitto alla, 7. tilaa on tuomassa 2 pistettä lisää, eli 14 ja se kyllä riittää. Minä olen tässä koko päivän höpöttänyt, että ne riittää ja sitten kun tulee lopullinen lista, niin minä kyllä juoksen patukkoon pakoon. Sieltä voi tulla hirmu vihaisia 60. Ja lupaisin, että mulla on jatkopaikka Huomiselle. Nyt taas selkeä. Ei ole ensimmäinen kerta eikä viimeinen näissä hommissa. Nytkin tuntuu, että lapalusten välissä 6-7 puukkoa törrössä. Mutta on rautainen olo, ei ainakaan raudan puutteeseen kuole. Elikkä tästä lähdöstä tuplavoittajaksi todella vahvalla autolla. 3-kertainen Suomenmestari, 2 kertaa peräkkäin Suusuilauksen voittaja. Ja 2 pisteet Taposelle, 3 pisteet Kirjatalle Hikoiselle, 4 pisteet vastaavasti Seningille. Viimeksi nousee sitten Hämäläinen ja Petra sijoitustaan ihan jonkin verran 6. Vesala ja 7 pisteet lähdöstä sitten Tapani Heikkolalle. 9 Pekka Kekkonen, pisteitä 4, numero 4 Hans Nyyrynen, pisteitä 7, 27 Tähtinen, pisteitä 0. Ottaa JP vähän huomiselle päivälle lisää paukkuja sinne koneeseen, ei oikein kulje. Tukkonen on, Suhanen. Eikä naurussa JP parhaita, nopeimpia lähtiöitä. Ja sitten ovat seuraavat nopeat lähtijät, 230 Suursalmi pakenee. Ja sitten siinä mieltä ne on katsomaan mikäli evoltu ja mitä hirmu lenkki pyöreäksi ajaa ja eikö 4. tilalle. Siitä muuten ratatuomarin pisteen kohdalla, niin siinä on Ankkurilän viideet sisällit katsoo, että hyvin on Volvo oikeassa kulmassa. Vähän tulee vaan kiviä silmille eikä muuta. Rautaiset hermot. 230 Suursalmi, pieni hajura. Hetkinen Suursalmen pistetilanne 2 on alla. Oikein tervetulleita pisteitä on tulossa. 18 Turku pisteitä alla 2, 9 lisää nousemassa 11 pisteet myös tervetulleita. Tähtinen on siinä 3. tilalla ja sitten päälippupisteessä haetaan. Tulee musta lippu ja katsotaan sitten näytetään ensin kilpailijoille ja sitten näytetään meille päin. Eli joku siellä vedetään mustalla ratavarikolle. Eli katsotaan nyt sitten. Tuo numero, mulla on oma veikkaus niin tuosta numerosta, eli joo 27 mä kuvittelin. Ja syynä on kyllä sitten toi tilanne, että auto meni radalta pois ja sääntökirjan mukaan siitä tilanteesta kyseinen kuljettaja hyötyi. Ja näin ollen hänen olisi pitänyt tulla samasta reiästä takaisin radalle, mistä poistui. Näin tulkitte. Menikö teidän mielestä oikein tää on tulkinta? Onko kukaan samaa mieltä? Temppu nauraa, enemmän olisin huomenna keppikunnossa, mitä mä voisin puhua? Nyt täytyy vähän niin kuin rapeuttaa hetki hänen käsittääkseen jotenkin mitä tulee siihen, jotain vikaa, niin se ei estä puhumakseen. Se on kyllä ihan totta joo. Mut näkemässä se vähän estää. Meistä ja kerrokelon 238 eli Puhakka. Missä Paasikallio tulee? Näkyykö? Näkyy. Viimosena. Ja hetkinen, pisteitä oli Henalla alla 7 ja nyt ei oikein hyvältä näytä. Kun on sitten Kamelkaare ohitettuna numerolla 12. Jouni Mäessä on 3. tilalla ja 3. tila on tuomassa sitten hänelle pisteitä 7 kappaletta. Ja 5 on alla, eli 12 ollaan nousemassa. No Kykkäsen Lasse, se on ihan mukava juttu. Lasse on värinäissä aina näissä hommissa. No aika Velimatilla lähtöpisteen tähän. Lähtö lähdetään sitä oli 2. Ja se on tuossa lisää. Imatralaisia tuolla katsomossa kuulostaa siltä. Saisi olla, on. Joo. Kyllä ne imatralaiset, kun ei saa oikein kovasti huutaa siellä kotipaikkakunnalla, kun raja niin lähellä, niin täällä passaa vähän reippaammin. No Kykkänen, siinä on vielä 100 metriä, sitten tulee vasta pisteet. Elikkä Lassenen 9 kojoa. Ja Savolaisen autossa on ongelmia. Nyt on kiirus. Ne on ongelmaton poissa, elikkä Savolainen 2 pisteet ajaa ja 3 pisteet Hampinen. Ja sitten siinä käydään kovaa taistelua täällä häntä päässä. Elikkä nuo loppupisteet, sitten multa meni kyllä Pakonen eteen. Pisti nieluun ennen kuin kerkisi mitään tekemään, niin hän tukehtui. Eli kannattaa olla erittäin tarkkoja niiden limonaattipullojen kanssa. Samoin oluspullojen ja purkkien.
ja 237 niin kuin se oli Nokealla. Kokolaiskuljettajan aseman Robi VV:llään on sitten toisena. Ja 34 Mattila kolmantena, 434. Eli Mattilan Pertin lähtöpisteet oli 3. Ja 7 on tulossa tällä hetkellä lisää, eli 10 pinnaa. Ja tilanne onkin sitten Pertin kannalta vähän kiikun kaakun. Mutta 2 kierrosta, ai puolitoista tällä hetkellä Telerinki ohitettuna. Tullaan kamelille, asfaltille. Ja vähän ohkastaan maakaasun kohdalta, otetaan siinä vasenta, vajaata 90, pieni heivali päänipupisteen kohdalla Cannonille ja sieltä sitten takaisinpäin Painoaltanen kautta Viking Linelle, Kouvolan Sanomille ja Euromasterille ja niin edelleen. Otto Weister. Ensimmäinen kierros se kirjataan Räikkösellehän on nousemassa myös tuplavoittojaksi. Kun 237 edellinen Nokialla on nousemassa 13 pisteessä, Mattilainen kolmantena ja lähtöpisteessä meillä oli 3 ja Mattila on nousemassa 10 pisteeseen ja mikä tilanne on tällä hetkellä Korpinen. Hänellä on pisteitä alla 3 ja eipä tule hirveän paljon enempää lisää. Mut savua tulee lisää kyllä ja kilinää. No pääasia kun joku lisääntyy. Näissä hommissa on kans yksi mikä lisääntyy on velka. Elikkä kamelikaarteessa ollaan sitten jo viimeistä kertaa tässä lähdössä. Elikkä Räikkösen Jari odottamassa tuota tuplavoittoa itselleen. Eli hän on nousemassa 24 pisteeseen tämänhetkisen sijoituksen mukaan, kun viimeistä kertaa Kanonkaari on kunniakkaasti ohitettuna. Elikkä Räikkönen lähtövoitteena maalissa ja jatkaa uudispäivällä. Sitten siellä 212, kun se on, elikkä eikö mikään tuolla tuolla. 232 numerolla Veikko Ruotsalainen tekee sen omia piruettejaan. Ja se kyllä tietää sitä, että hänelle ei sitten jatkopaikkoja. Ja Mattilallakin on vaikeuksia juuri tuo kolmas tila. Hänelle sitten ihan 4 tuli. Ensimmäisten erien ja voittaja Alpo Manninen on 33, eli hän on lähtövoitto alla. Ja sitten katsellaan minkälaisiksi tuo tilanne muodostuu, kun ensimmäistä kertaa tässä lähdössä kiivetään sitten Euromasterin rinnettä ylös, eli hetken kuluttua tullaan Teleringiä alas, eli ylös alas liikettähän se hyvin pitkälti tämänkin joka miesluokka on. Painikka ja hajurako. 242 Eronen kakkosena ja pieni hajurako kolmannella tilalla Juhani Hosko. 4. tilaa pitää hallussaan Huomo ja 5. sitten Rahikainen. Ja 3-3 eli Alpo Manninen on sitten tuolla peränpitäjän roolissa. Sijoitus on tällä hetkellä 6. ja tuo 6. tila on sitten tuomassa hänelle pisteitä 3. Alla niitä on 12, eli hän on nousemassa 15 pisteeseen. Ja näin on sitten viimeinen ratakierros alkamassa. Ja muistakaa kaikki toimitsijat, toimihenkilöt, te ette missään nimessä saa poistua toimipisteistä. Elikkä kaikki ratatuomarit toimitsivat tämän lippupisteessä vaikka mitä. Elikkä kaikki toimitsijat pysyvät paikoillaan niin kauan kunnes on selvyys noista mahdollista erotusajoista. Tuleeko vai ei? Joka tapauksessa tästä lähdöstä pisteitä Auvo Eronen on nousemassa 21 pisteeseen. Se tietää paikkaa sunnuntaipäivälle. Hosko Jussi on nousemassa 12 pisteeseen. Ja siellä menee myös paikkaa sunnuntaille. Painikka nousee sitten 16 pisteeseen. 51 Huomo nousee. Sitten pelää Urrilan Kari. Automärien perusteella erittäin kokenut nuorukainen, eli varsinkin näillä kävi, eli tuttuneella oli tuo onnettomuuden numerolla siellä erää Naulipari, mikä on taas johtajana numerolla 3. Taisteluun ja vielä kuulemmassa taistelussa kyllä tällä kyllä.
voittajat tällä hetkellä, jotka ovat ajaneet itsensä 12 pisteeseen. Eilenhän sitä peukaloitiin ja väänneltiin ja funtsailtiin sitä pistemäärää, millä mahdettaisiin mennä jatkoon. Ja tilanne oli se, että 10 pisteellä sitten todellisuudessa osa pääsi ja osa putosi, koska nuo lähtösijoitukset sitten käsitykseni mukaan olivat ratkaisevina tekijöinä, eli mitään erotusajojahan ei tarvittu. Ja Kepposessa eloa ja häsää lähtee samalta radalta kuin toinenkin häsää, mutta Karvasta on ottamassa kärkisäilyä. Tämä erittäin hyvin siinä häsään pinnalla. Ja nyt on Vesala paikka. Mutta menee, eli pohditaan tähän pääsee just huikahtamaan. Menee vähän niinku varkais tuossa portin välissä. Eli kakkostilalle nousi Kimmo Talon poika. Ja varotaan. Elikkä se on vähän niinku laskis laikkakoneella nyt, mutta katsokaa kyllä se vaan kääntyy. Noin, ihan tyylikkäästi tulee. Ja siellä sitten huolettavat huoltomiehet varmaan varikolla tekee ehjäävät. Normaalisti jos tuo vietäis merkkiliikkeeseen, auton laittamiseen menisi noin 4 vuorokautta, hintavelotus 260 tunti. Joka miesluokan kuskit laittaa varttituntiin tuolla kahvisen jälkeen tullaan vuoden ilman. Nyt taitaa öljyt kyllä mennä jo saman tien. Ei, on 5. luku. Ja olisi kiva tietää, jos joku kuuntelee, että mitä siellä tapahtuu. Olikohan 3 vai 4 pätkää jäljellä, niin Kankkusen ja Vatasen ero oli yli 20 sekuntia, Orjoli oli jäänyt toista minuuttia, eli kyllä Kankkusen meillä näyttää homma olevan. Tällä hetkellä 113 tuolla. Ei ole, menee aivan koskinen auto. 196 on nyt tietoisuuden, mikä lähtö on tuolla. Elikkä Vesku ja Hautalahti tarkemmin sanottuna viilettelee kärjessä numero 196 ja Pikkarainen siinä tosiaan kohmeisilla käsillään etsii lappua. Toihan on tyhjä vekselilomake, en takaa, ota se seuraava. Vesa Hautalahti, ammatiltaan asentaja, syntynyt 66 pikkusuon täyssyissä. Ensimmäinen kisa ajattu 85 SM15, Kardani kunkussa 935 ja harrastelee veneilyä. Kotkan Kaaraklinikka, moduuleli, Inkeroisten grilli, sairaankuljetus Haimi, NMT puhelimet, P-Lotterit ja autokorjaamo Hautalahti ovat sitten vastaavasti hänen tukijoitaan. Tuon kakkostilalla nyt Pikkarainen nopeasti heittäytyi. On Pusten moottor Fiatilla, Aapo-Vitikainen Mäntyharjun moottorikerhoa edustava Pulla kuski. Ja joskus 50-luvulla ammatissaan on poikamies, niin kuin perhesuhteissaan poikamies. Mäntyharjulla ajettu 81. kilpailu. Niin kaveri väittää, että jos mulla on huonoa tuuria, niin silloin voi päästä ehkä finaaliinkin. Mä en ymmärrä nyt tästä uutta matematiikkaa. Kalastus ja uistimen veto on sit, mä en tiedä, uistimen veto, onko se sillä, että otetaan uistinta molemmista päistä kiinni ja vedetään näin? Eikö sulle uistelua? Vai mitä se on? En minä tiedä. Elikkä Kamelkaarre ja Vesku tulee kyllä tuutin täydeltä, ei pätkääkään ole sitten varmistelumakua tuossa Veskun etenemisessä. Elikkä 12 pinnaa Vesku tästä lähdöstä itselleen joka tapauksessa tulee Canonin kaarteen Hansonin kautta Viking Linelle mentyään kirjauttamaan koneelle, eli Kajonen naputtelee sinne 12 pistettä, 9 pistettä lähdöstä Vitikaiselle, 7 pistettä Villi Sihvolalle, seuraavaksi sijoittuu sitten Arola ja Savolainen. Lähtö numero 70 ja tähän lähtöön mukaan Gladiaattorit. Jaha, herra kahvikuppi, musta lippu, Antero Väihänenhän siellä on. Nyt täytyy muistaa, jos Antto voittaa ton lähdön, niin en tyydy enää kahvikuppiin. Joten otetaanko tää päivä ohi, kun huomenna ei oo töitä, niin voidaan ottaa pitkä tuoppi. Näyttää tällä hetkellä. Näyttää lähdön 6-9 pisteet, eli Hautalahti 12, Vitikainen 9, Pilli Sihvola taas mustavalkoisen lipun 7 pinnaa ja sitten tullaan. Päittinen Pesari sieltä tulee. Niin on nipussa tuo ensimmäinen kaarre. Näin hienosti tässä vaiheessa Väisti tuota hommaa hoitelee. Ja katsotaan, onpa kauniisti kirjoitettu keittiöpöytän ääressä. Väiski on sanellut ja äiti on kirjoittanut seuraavaa. Eagle moottorta kuidun ja vetelee pitkin Kotkan torjasta edes takaisin. Syntymäaikaa hän ei muista, sen uskon. Perhesuhteita ei kerro mitään, ensimmäistä kisaa ei muista. Kilpailusaavutukset on suuret, samoin tarinat ja jutut. Sumo paini ja palettitanssi on harrastuksina. VR-auto, Eagle Motor, öljyhetki ja TM Juha Kaukiainen hänen tukijoinaan. No niin, elikkä Antero Väisänen tuon ensimmäisen kierroksen hoitelee, eikä kerkiä morjestelemaan, on siinä kankkulla kaveri.
230 numeroa Suursalmen Jykä on kakkosena, kolmatta tilassa alussa on Pellinen. Ja ajolinjalla valitsee välillä tässä pääsuoralla. En tiedä sitten mikä on. Jaha, Rämön tuli kylmä ja laittaa ilmeisesti jonkun hoitolaiton Suursalmen Jykä. Ammatiltaan hän on koneasentaja. Perhesuhteen kohdalla lukee naitu on ihan reilusti. Veeran kiharoissa on aloitettu 82. Liiga-ajassa bronssia ja hopeaa. Ja harrastuksiin kuuluu palloilu, säästöpankki, Juhan Pallin osakeyhtiö, Autokoreva Hautalahti, Selaa Puratmaa on tukijoina ja samalla Jykä haluaa sanoa kiitos jätkille, että saatiin auto kuntoon viime yönä. Ja tiukasti siinä Väiski joutuu töitä tekemään, mutta kyllä Väisenen vaan täydet pojat itselleen ottaa. Suursalmi sijoittuu kakkoseksi, Vainikka kolmanneksi, neljännet pisteet ottaa 103 numerolla. Ajanut Maukkari. Tiukkaa taistelua, että hän käy 170 jotain ongelmia, eli Kyösti Kurjella. Lähtö numero 71 ja mukaan. Elikkä lähtö 71 saman tien on sitten liikkeellä. 149 vetämästi Virtanen haminalaiskuljettaja. Nyt on nippua pahan näköinen. Haminalaiskuljettaja. Autoa sitten 304 autoa. Aivan väärinpäin. Elikkä onko Haminan tutkimuksella keulilla. 149. Vetämätti Virtanen Tammiimilla. Ja vastaavasti kakkostilalla on sitten Pasi Pellinen. Virtanen Vesa-Matti edustaa Haminan urheiluautoja, ammatiltaan auton kuljettaja. Maimaton, Kotkassa 88 aloitettu, äitienpäivä ajoissa Kouvolassa 92 ja 93 oltu 8. Vaihtelevalla menestyksellä Haminan jätehuolto KY ja Kantolan rengas ovat sitten hänen tukijoinaan. Jakajan päälle. Otetaan perään kohta. Minäpä nyt otetaan. Ei se ole kelloa jälkeen. Joo, tuossa pidettiin pientä meetingiä, sen takia tämä hiljaisuus, elikkä lähdön numero 75, eli ensimmäisen erän jälkeen tulee siis tauko. Virtanen on kärkipaikalla, ottaa täydet pojot itselleen, kakkoseksi tulee Pellinen, kolmanneksi sijoittuu numero 118 ja Liekkinen. Siinä tuo kärki kolmikon järjestys. Sankaali, eli Vuorisen Markku menee tuolla kärkipaikalla. Ja on ottanut kuljettaja laveaksi 211 numerolla Tom Viitanen. Vastaavasti kakkosena sitten kolmannella tilalla 137 Jari Muhonen. Ja mitäs Pikkarainen siinä laskee noita lappuja, ei löytä mitään, älä löydä. Katsotaan mitä tuolla tapahtuu, se riittää kyllä meille. Vääksyläiskuljettaja on tosiaan tullut sitten, tai tulee jo tässä vaiheessa Telerin kaarteeseen. Minkälaista hätää Vuorisen Markulla ei näytä olevan edelleen. Siinä sitten Tom Viitanen pitää hallustaan kakkostilaa. Vastaavasti Jari Muhonen on kolmantena. Anna se Jussi ton nelosauton numero mulle, se oli muistaakseni... Se oli kotkalaisauto. Onko se 43? On. No niin, tässä on tuottakin kun selvä juttu oli. Elikkä... Vuorisen Markku siis vetelee tuota Vitjaa tässä vaiheessa. Ammatiltaan Markku on trukin kuljettaja. Syntynyt 59, asustelee Markun puolesta. Täällä ei ole ensimmäinen kilpailu. Varaosa Ravneuleet, Rapala, Estohuolto, Erolainen, kuljetusliike, Kungas, Atikkalan osuuspankki, Partek, Sinuhe ja Hartwalli ovat.
täytyy varmaan lähteä metsään juomaan vettä, ei tässä muu auto. Mä oon nimittäin janottaa niin mielettömästi. Tuossa on kuulemma kuorma-auto lähti meitä varten tuossa takana, elikkä ota sieltä pressun alta muutama pullo. Meillä on se varasto siinä, niin keltas jatkaa jos löytyy. Älkää enää kiikuttako, nimittäin nyt rupeaa löytymään, mä uskoisin. Ja Lepistöllä ei me oikein lujaa, mutta ei me Paasikalliollakaan, eli siinä oli Kardaniveto kärkipaikalla. On Perttilahtinen, kiittää Koskinen, kiittää, että eikä johtaa matkaan näitä. Maksoit. Kiitos, hirveän suuri kaunis. Nyt tulee, älkää tuoko enää, en halua hukkua. Nyt tulee joka puolelta juotavaa, kiitos rakkaat ystävät, se on ihan hyvä asia. Eli ensimmäisessä kaarteessa, eikö toi ole vähän niin kuin horisontaalinen häiriö, eikö nuo pyörät ole niin kuin väärään suuntaan? Eli kärjessä 52 numerolla Pertti Lahtinen pitää tuota keulapaikkaa, hyvinkäläiskuljettaja, hän on teknikko, 15 vuotta sitten on aloitettu, joskus aina oltu finaaleissakin, lumilautailu muun muassa kuuluu harrastuksiin. Ihan. Toinen kierros tässä vaiheessa alkamassa 104 numerolla. Jyri Kuronen, Lappeenrantalaiskuljettaja, on edelleen kakkospaikalla. Ja sitten jonkinlaisia ongelmia on ilmeisesti tuossa alkutaipaleella ollut sitten Hanssöyryläisellä, miskeliläiskuljettajalla. Kun Kuronen on siis toisena, ammatiltaan hän on myyjä, syntynyt 63. 86 on sitten ollut ensimmäinen vaimo, eli Imatran joukkojensa. Ja tässä vaiheessa kuljettaja on sitten jäänyt kolmannelle tilalle, kun viimeinen kierros on meneillään. Elikkä Kamelkaarre ohitettuna. Sitten maakaasun kautta mukavat keventävät pikaanit Canonille. Ja sitten pannaan kaikki painoasiat kuntoon, eli Hansonin kautta Viking Linelle. Ja kuten sanottu, aina Kouvolan Sanomat sitten kruunaa tuolla viimeisessä kaarteessa tilanteen. Eli Lahtinen ottaa lähdössä täydet pojot ja sitä mukaan sitten sitä tehden kaikki kuljettajat. Joku, kenen auto syö sokeria? 26 kilittää pahan laitteista, jossa on vähän laivalla laitteista. Pikkarainen kyllä tietää. Lähtö 74 johtavasti. Ja voin sen verran sanoa, että ei teidän tarvitse tuntea Almaa, kun kuuntelette mistä kuuluu jumalaton kailotus, niin Alma on aina siellä. Kiva ihminen. 219. Ja 181 menee tuolta Jumalan kautta kalustalla tai yrittää mennä. Ja se on Kristiinassa vähän nostaa renkalusta, ei mennyt ympärilläkään oikein miljoonaa. Elikkä Seppälä Keulilla Mäenpää kakkosena. Kolmannella tilalla sitten Kari Kauppinen nousee tuonne mäkeen ja 49 Hannu Kauhanen. 85 moottoriraveissa, elikkä tuolla raviradalla on aloitettu sitten tää Jokkitouhu, Vuorasora ja Auto. Paalaamo Jari Nurmi kuuluvat sitten hänen tutioihinsa. Eli Teleringin ohitettuna Euromasterin kauttahan mennään ylälenkistä Teleringille, sitten soittaa pirautellaan Kamelille ja Kamelilta lähdetään sitten maakaasuhommiin. Sen jälkeen kun on maakaasus hoidettu, niin otetaan sitten vähän kuvia ja kopioita Canonilla ja viedään ne painettavaksi Hansonille. Ja Viking Linella voidaan sitten lähteä juhlistamaan ja Kouvolan Sanomien kautta aloittaa toinen kierros. 219 paikalla on Terhi Mäenpää. Laittaa tästä paperikirjasta ja